Hei vaan, itse asiassa mä oon Kord Nejad Ebrahimi, mä oon kurdi, Iranista kotoisin. Mä tulin lähes 12 vuotta sitten Suomeen. Mä haluan kertoa omasta elämästä, omasta kokemuksesta Suomessa. Eli tästä lähtien mä haluan aloittaa tubettamisen. Mä yritän laittaa videoita ja kertoa omasta elämästä, omasta kokemuksesta, miten mä opin suomea, miten mä pärjään tällä hetkellä, kuinka paljon elämä on helppo tai vaikea, mitä odotuksia meillä on Suomessa, miten kotoutuminen onnistuu. Mä haluan puhua itsestä, kavereista, jotka mä tunnen. Mä haluan tehdä haastatteluja lähitulevaisuudessa. Mä haluan kertoa ulkomaalaisesta. Mä oon itse ulkomaalainen, asuva Suomessa, vaikka tällä hetkellä mulla on kyllä suomalainen kansalaisuus ja mun perheellä on, mutta kuitenkin meille sanotaan, että maahanmuuttajat, eli me ollaan maahanmuuttajia, jotka meillä on kyllä Suomen kansalaisuus ja me ollaan aktiivisesti, me toimimme tässä yhteiskunnassa, yritämme rakentaa tätä yhteiskuntaa teidän kanssa, kaikille suomalaisten kanssa ja ulkomaalaisten kanssa, jotka asuvat vakituisesti tai väliaikaisesti kuitenkin täällä Suomessa. 12 vuotta sitten mä saavuin Suomeen, mä saavuin suoraan eli Helsingin lentokentältä Porvooseen. Mä asuin lähes 8 vuotta Porvoossa. Porvoo meillä oli aika hyvä asuminen paikka. Porvoossa mä viihtyin hyvin siihen asti, kun mä muutin sieltä pois. Porvoossa mä opin suomea, mulla on kavereita Porvoossa. Porvoossa mä sain eka kertaa Suomessa töitä. Mä sain työ, jossa mä opin suomen kieltä paljon. Porvoossa minulla oli hyviä opettajia. Porvoossa mulla on aika paljon muistoja ja kokemuksia. Mutta kuitenkin tällä hetkellä mä en asu Porvoossa. Mä asun Varsinais-Suomessa eli Raisiossa. Raisio on kiva kaupunki. Ja mä nautin täällä elämästä aika paljon. Tästä lähtien mä kerron omasta kokemuksesta, mä kerron teille mikä vaikeuksia meikäläisillä on. Puhutaan asioista, mä yritän puhua asioista, jotka on mediassa tulee esiin. Haluan kertoa ulkomaalaisesta, kuinka paljon heillä on vaikeuksia, miten ne ajattelee asioista. Nämä kaikki asiat, jotka liittyy jotenkin ulkomaalaisille ja mä osaan tai mä voin puhua tai mulla on tietoa, mä yritän tuoda esille ja puhua. Ja mä haluan sanoa, että me asumme täällä Suomessa. Meidän piti ymmärtää toisiamme, meidän piti puhua asioista mediassa ja median pitää tietää, että miten me ajattelemme, mikä ajatuksia meillä on ja kuitenkin meidän piti pärjätä ja pärjätä yhdessä. Tämä on meidän maamme. Me haluamme rakentaa tätä yhteiskuntaa yhdessä. Totta kai meillä on vaikeuksia ja meillä on aika huonoja kokemuksia. Suurin osa maahanmuuttajilla on paljon
traumoja ja huonoja kokemuksia ja muistoja. Ja ne vaikuttaa kuitenkin elämään. Ja me suomalaiset tai ulkomaalaiset, jotka asumme pitkän aikaan täällä Suomessa, täytyy ymmärtää heitä, että heillä on kyllä aika paljon vaikeuksia elämässä ja se vaikuttaa nykyiseen elämään. Meidän piti auttaa heitä. Mä puhun itsestä ensin. Mä muistan, kun mä tulin Suomeen, mä en osannut mitään suomea. Suomi oli rankka kieli meille, mutta pikkuhiljaa me aloitettiin suomea, vaikka muutaman päivän mä yritin puhua englannin kielellä, vaikka mä en osannut käyttää englantia arkielämässä, mutta kuitenkin mä osasin jonkun verran verbejä ja sanoja, mä käytin niitä. Ja onneksi mä en osannut parempi englannin kieltä ja se vaikutti, että mun on pakko oppia suomen kieltä. Muuten jos mä osasin englantia, kyllä se vaikutti, että vaikuttaisi, että mä en oppinut suomea. Mulla on kyllä tuttuja ja kavereita, jotka osaa englantia hyvin ja se vaikuttaa, että ne ei opi suomea. Ja toisaalta suurin osa suomalaiset tykkää, että me puhutaan englantia heidän kanssaan. Ja tämä vaikuttaa, että me emme pyrki eli oppia suomea. Suomalaiset tykkää, haluaa puhua englantia ja se vaikuttaa kyllä. Mutta kuitenkin mä en osannut mitään englantia, mä yritin oppia suomea. Muistan, mikä vaikeita sanoja oli alussa. Mä muistan yhden sanan, joka mä opin sen. Eli yhden viikon ajan, muutaman päivän kesti, että mä opin tämän sanan, opin lausua, ilmaista tätä sanaa. Se oli valitettavasti sana, eli se oli vaikeaa. Monta tavua oli valitettavasti. Se erittäin vaikeaa oli. Mulle oli vaikea ilmaista lausua tai se oli vaikea. Aika paljon vaikeita sanoja oli. Mitä esimerkiksi toimeentulotuki oli vaikea sana. Mä muistan, meillä oli yksi tulkki oli meidän kanssa mukana. Hänen nimi oli Saman. Vielä hän on tulkki, hän on hyvä tulkki, hän osaa hyvin suomea. Hän opetti meille suomea sama kesän aikana. Mä muistan, hän oli sosiaalitoimistossa ihan parkkipaikassa. Me oltiin odottamassa, että avataan oven. Silloin mä kysyin, mitä tämä sana, miten lausutaan ja mitä tarkoittaa. Mä näin koko ajan tämän sanan oli kirjassa ja paperissa luki. Hän sanoi, että tämä on toimeentulotuki. Hän selitti, analysoi, mistä se tulee toimeen, se tulee toimia ja tulo on se kuitenkin tulo ja ansio tai raha, joka tulee, sillä me pärjätään ja tuki. 3 sanaa yhdessä, toimeentulotuki ja sitten lähtien mä opin tämän. Näillä me lähdimme liikkeelle ja kuitenkin pikkuhiljaa me aloitettiin ja vaikka suomi on erittäin vaikea kieli, ei ole helppo, mutta toisaalta jos kantasuomalaiset puhuu meikäläisten kanssa, puhuu ulkomaalaisten kanssa
Ja samalla jos ulkomaalaiset juttelee heidän kanssa ja suomalaiset korjaa ja sanoo, että tämä oli väärin käytetty tätä sanaa, voit sanoa näin, voit käyttää tämän sanan, tämän verbin näin. Silloin kyllä te voitte auttaa ja vaikuttaa ja se kotoutumisaika se nopeutuu, se lyhenee. Mutta jos ette puhu mitään sanoja meidän kanssa, ette juttele, ette kysele, totta kai mistä me opitaan, missä me perheessämme kaikki puhumme äidinkieltä ja jos muualla, eli pihalla tai muualla kuitenkin yhteiskunnassa, niin suomalaiset ei halua jutella meidän kanssa. Totta kai me emme opi mitään. Eli telkarin katsominen voi auttaa, radion kuunteleminen auttaa, mutta jos suoraan puhutaan yhdessä ja korjataan ja autetaan toisiamme, totta kai me voimme vaikuttaa. Mä oon itse ulkomaalainen ja joskus kun mä puhun toisten ulkomaalaisten kanssa ja juttelen ja huomaan, että hän ei osaa käyttää verbeä, ei osaa taivuta tai ei osaa käyttää sanoja. Mä heti yritän korvata ja kertoa ja totta kai he ovat kiitollisia. Mutta yleensä mä huomasin, että ne suomalaiset eivät korjaa. Aina sano, voi hyvänen aika, sä puhut niin hyvin suomea, sä osaat hyvin, kuinka nopeasti sä opit suomea. Suomi on maailman vaikein kieli. Miten sä opit niin hyvin suomea, voit puhua mitä kuuluu, mistä maasta sä olet. Tämä ei riitä meille, että jos me vastataan, että me ollaan esimerkiksi Iranista tai Libanonista tai Irakista tai monta vuotta me ollaan täällä ja missä me asumme. Nämä kysymykset kyllä heti kaikki ulkomaalaiset, jotka käy ensimmäisessä kuussa käy suomen kielen kurssilla, ne oppii. Mutta se ei riitä. Ja kun me vastataan näihin kysymyksiin, meille sanotaan, että puhutte oikein hyvää suomea ja se ei riitä. Täytyy puhua muista asioista, täytyy jutella, täytyy puhua yhteiskunnan asioista täytyy puhua, mikä on nykyinen tärkeä aihe Suomessa tai meidän maakunnassa. Puhua asioista ja kertoa ja enemmän puhua itsestä ja puhua vaikeuksista. Välillä puhua, mikä vaikeuksia teillä on, mitä tarvitset, mitä apuja tarvitset, auttaa. Ja siinä tilanteessa kyllä te suomalaiset voitte vaikuttaa meihin, voitte eli rakentaa hyvän kaveruussuhteen meidän kanssa ja se loppujen lopuksi se tarkoittaa sitä, että meille kotoutuminen vaihe onnistuu, etenee ja lopussa me voidaan auttaa teitä, me voidaan mennä töihin, saada töitä, saada palkkaa, maksaa veroja ja yhteiskunta edistyy, pyörii. Mutta valitettavasti täällä Suomessa ja kulttuuri, vaikka se liittyy kulttuuriin, suomalaiset ovat hiljoja ihmisiä, ei ne puhu vaikka yhdessäkään, mutta suurin osa ulkomaalaisilla on valitus, että miksi suomalaiset eivät juttele meidän kanssa, vaikka me kysellään jotakin, vaikka välillä me tarvitaan apua,
haluamme saada apua, me kysymme, voitko auttaa tai voitko puhua ja voitko kertoa, missä tämä osoite on. Ja joskus me ollaan yksinäisiä kahvilassa, istutaan ja haluan jutella toisen kantasuomalaisen kanssa, joka on istunut yksin, hänellä ei ole mitään tekemistä. Mä haluan jutella hänen kanssaan ja puhua muutama minuutti, kertoa itsestä ja ei tarvitse kertoa henkilökohtaisista asioista tai salaisuudesta, mutta kerrotaan muista elämästä ja muistoista ja kokemuksista, mutta ne eivät valmis juttelemaan meidän kanssa. Ja tämä rasittaa meitä. Mä haluan pyydä, että te suomalaiset voitte vaikuttaa, voitte opettaa suomea, vaikka jos joka päivä juttelette yhden ulkomaalaisten kanssa ja opetatte yhden sanan tai korjaatte yhden sanan, että tämä sana käytetään näin, tämä sana käytetään näin, tämä verbi ei ole oikein, tämä verbi on puhekieli, tämä verbi käytetään vain kirjakielessä. Hyvin voitte auttaa, voitte vaikuttaa kotoutumiseen ja loppujen lopuksi voitte vaikuttaa, että Suomi saa paljon hyötyä tästä ulkomaalaisaallosta ja sitten te saatte uusia kavereita. Kyllä meikäläiset, mekin ollaan hyviä ihmisiä, vaikka me olemme täällä pakolaisina, mutta meillä oli hyvä asema kotimaassa, suurin osa meillä oli hyviä työpaikkoja, hyviä palkkoja, melkein suurin osa meillä oli oma asunto siellä, meillä oli hyvät elämät, me voidaan pärjätä yhdessä, me voidaan tulla toimeen yhdessä ja kuitenkin mä haluan tästä lähtien puhua ulkomaalaisten asioita. Jos haluat lisää tietoa ulkomaalaisesta, jos haluat auttaa mua, että motiivi nousee joka päivä enemmän kuin edellisen päivänä, voit auttaa mua, voit seuraa mun videoita ja tilata minun videoita. Mä yritän olla mukana aktiivisesti ja yritän auttaa ulkomaalaisia ja sen ansiosta mä autan suomalaisia. Kiitos paljon tästä päivästä ja nähdään pian.